halusi olla yhtä hyvä kuin Väinämöinen ja päätti haastaa hänet kilpalaulantaan. Väinämöinen ja Joukahainen alkavat kilpalaulamaan. Väinämöinen suuttui ja taikoi Joukahaisen suohon. Väinämöinen vapauttaa Joukahaisen suosta, kun Joukahainen tarjoutuu antamaan Ainon Väinämöiselle. Aino ja Ainon äiti kiistelevät siitä, kun Aino ei halua ruveta Väinämöisen puolisoksi. Aino on tulossa tekemään vihtoja, mutta hän ei huomaa kivellä istuvaa Väinämöistä. Hän säikähtää, kun Väinämöinen on tullut hänen taakseen. Aino lähtee uimaan, mutta takin alkaa painaa häntä pohjaan ja hän hukkuu. Ah!